Vesku, miten tämä treeniviikko on sujunut? Hyvin, hyvin. Kiitos kysymästä. Ei siinä olla taas. Toivottavasti askel parempaa suuntaa on otettu tässä viikon aikana ja ollaan huomenna valmiina. Veikkausliigakauden aloitus ei tuloksellisesti ole ollut ihan niin mairittelevä kuin tiedet, että tietenkin toivottaisiin. Miten tuosta KuPS-pelistä otetaan täydet 3 pistettä? Joo, se on selvä ollut kaksi tiukkaa peliä ja kaksi tiukkaa tappiota ja nyt tarvitaan taas koko yhteisön tuki ja kotiyleisön tuki, että pystytään kääntämään tämän tai päästä takaisin voittajien tielle. Ja varmasti tehdään kaikki me kentällä, mutta se ekstra tarvittaisiin tietenkin mukaan kotona ja sitten saadaan hyvällä fiiliksellä juhliin voittoa toivottavasti huomenna. Ja millä toimilla kentällä tämä voitto otetaan? No, mitä vähän selkeyttää taas puolustamista, että ollaan päästetty, se on selvä, liikaa maaleja, ja, mutta pidetään kiinni siitä, että tehtäisiin paljon maaleja edelleen, mutta yritetään saada selkeämmäksi puolustamista ja sitä kautta parempaa tulosta. No niin, eli maalien tekoa ja otetaan yhteiset kotijuhlat huomenna täällä Veritas-stadionilla. Näin tehdään. Kiitos Vesku. Kiitos. Iiro, mitkä fiilikset valmistavien treenien jälkeen? Hyvät on fiilikset, hyvä treeniviikko alle ja huomenna sitten lähdetään metsästään kauden aikaa 3 pistettä. Niin, tuossa on pari veikkausliigapeliä takana ja 1 piste plakkarissa. Mitä asioita tällä viikolla on terotettu, että nyt täydet 3 pistettä tulee? No kyllä se on se meidän oma pallollinen pelaaminen, mikä pitää olla niin kuin parempaa huomenna, että me pystytään voittamaan. Ja erikoistilanteet on isossa roolissa ja tietysti omia ei saa päästä noin monta maalia, mitä ollaan päästetty. No, KuPS tulee vastaan. Heidät kohdattiin tuossa 3 viikkoa sitten Liigacupin finaalissa. Kuinka samanlaista ottelua odotat kuin mitä toi finaali oli? Kyllä mä uskon, että se on aika samanlainen, että ei siitä ole tosiaan kauaa, kun me ollaan nähty viimeksi, niin nekin on pelannut vain pari peliä välissä. Että mä odotan, että tasaista vääntöä se tulee olemaan nytkin ja aika saman näköinen peli varmastikin. Niin, finaalissa nähtiin ihan koko shown edestä peliä, kun rankuilla vasta päästiin sitten selvittämään voittaja. Miten toi peli ratkotaan nyt, kun ei rankuille mennä, niin peliajalla? No, se on tietysti yksinkertaisesti tehdä enemmän maaleja kuin vastustaja, mutta tosiaan mitä se vaatii, niin se vaatii just sitä, että me pystytään niin kuin pelaamaan paremmin tuota meidän omaa pelaamista ja haavoittaa KuPSia paremmin, mitä me ollaan nyt aiemmissa peleissä tehty. No, itse olet siellä KuPSin riveissä vielä 2022 pelannut ja tosiaan kerran olette jo kohdannutkin, mutta onko siellä jotain pelikavereita, kenen odottamista taas odotat tähän peliin eniten? No, on siellä vielä aika paljon tuttuja. Tietysti kiva nähdä niitä kaikkia ja pelata niitä vastaan, vanhoja pelikavereita. Mitä mä sanoisin, ehkä sen keskikentällä, ketä tulee olemaan varmaan Vidjes, Kuuk, Heinosta, tommosia niin vanhoja tuttuja, niin kiva päästä vääntämään niitä vastaan. Miten sä kuvailisit KuPSin tämän kauden pelityyliä? Niillä on aika nuori joukkue, tai siinä on hyvin niin kuin kokemusta ja nuoruutta samassa paketissa ja on hyviä pallollisesti. Ja on näyttänyt näissä sekoissa peleissä jo, että on vaarallinen joukkue ja varmasti tulee taistelemaan siitä ihan jopa kirkkaimmasta. No, jos ei nyt tuloksista tai pisteistä puhuta, niin miten sä kuvailisit, miten Interin Veikkausliigan alkukausi pelillisesti on mennyt? No, ei ole mennyt ihan varmasti niin kuin ollaan haluttu, että niin kuin tuloksetkin osoittaa sen, mutta niin joka viikko, joka päivä tässä tehdään töitä sen eteen, että sitä saadaan paremmaksi ja huomenna on taas loistava tilaisuus näyttää, että ollaan menty eteenpäin. Niin, mitkä ne on ne asiat KuPSia vastaan, missä pitää olla nyt erityisen hereillä sitten huomenna? No, varmasti se lähtee siitä oman pelaamisen kautta, että me saadaan meidän pressi toimimaan ja päästään sitten palloristoista ja mennään eteenpäin ja saadaan niitä maalipaikkoja. Ja just KuPS on ollut vaarallinen erikoistilanteissa, niin meidän pitää olla tosi hereillä niissä molemmissa bokseissa, että ne varmasti ratkaisee pitkälti huomista. No, miten sitten omat pelit tällä koko alkuvuodella, niin miten on itsellä kulkenut? No, alkukausi oli vähän rikkonainen pre-seasonilla, pari loukkaantumista, mutta nyt on taas päässyt kunnolla tekemisen meininkiin, mutta en ole kyllä täysin tyytyväinen omaan suorittamiseen, että on edelleen paljon parannettavaa, mutta uskon, että huomisesta lähtien taas niin on aika näyttää. Mitkä on ne asiat erityisesti, millä haluat tällä kaudella loistaa? No, kyllä ne on ne tehot, mitä on aina niin kuin ollut kiikarissa, että niitä ei ihan liikaa päässyt tulemaan, että lähdetään huomenna tekemään tehoja.
Juurikin näin. No miten sitten kentän ulkopuolella? Miten tämä alkuvuosi on sujunut? Hyvin on sujunut. Tietysti on vähän vaihtunut valmentajat ja tälleen näin. Se tietysti on vähän kentän sisäistä, mutta hyvin on kyllä kaikki mennyt. Ollut vähän erilainen pöhine tässä näin ja se on myös vaikuttanut tuonne ulkopuolelle. Että on kyllä ollut tosi positiivinen alkuvuosi ja odotan kyllä innolla myös, miten jatkuu. Mitä sä teet vapaa-ajalla täällä Turussa? Tietysti nyt kun pelit on alkanut, niin sille aika chillisti pitää ottaa, että palautuu noista peleistä, mutta mitä perus tyttöystävän kanssa, mitä kaikkea ikinä tehdäänkään, laitetaan ruokaa, käydään ulkoilemassa. Sitten kavereiden kanssa tulee peläiltua pleikkaria ja siinä se ehkä on. Ruoanlaitto ja pleikkarin pelu ja chillailu. No niin, mitäs pelejä sä pelaat pleikkarilla? Mä pelaan Call of Duty. Okei, onko se siinä hyvä? Kyllä mä oon meidän peliporukan paras. No niin, se on hyvä. No puhuit tosta, kun että kausi on käynnissä, niin vähän eri lailla vietät vapaa-aikaakin, niin miten sä valmistaudut peleihin? No aika rauhassa. Semmoinen perusrutiini tässä on vuosien aikana tullut ehkä, että edellisenä päivänä tehdään pelipäivän pastat ja sitten sitä syödään pelipäivänä ja edellisenä. Ja otetaan rennosti ja katsotaan ehkä vähän jotain klippejä joko omasta tai vastustajan pelaamisesta. Ja valmistaudutaan siihen, että kaikki on sitten valmiina, kun mennään tuonne lämmittelemään ja peli alkaa. No toi ensimmäinen kotipeli oli 8 illalla, niin vaikuttiko se jotenkin sun päivää eri tavalla kuin normaali kelloaika? No olihan se myöhäinen niin kuin aloitus pelille, että se oli aika pitkä päivä odottaa, että siinä sai ihan todennäköisesti keksiä tekemistä, että peli alkoi, mutta ei se nyt sinänsä mitenkään vaikuttanut niin kuin valmistautumiseen, mutta just pitkä päivä se oli. No huomenna päästään niin sanotusti normaalimpaan kellonaikaan täällä kotistadionilla perjantai-illan 6:00 alkava ottelu. Mitä odotat täältä Veritas-stadionin yleisöltä? Mahtava meininki, niin kuin oli tuossa kassakin kotipelissä, että totta kai uskon, että saadaan se kotiyleisön tuki ja se auttaa meitä vähän niin kuin 12 kenttäpelaajana ja se on tosi tärkeää meille ja meidän pitää luoda tästä Veritaksista semmoinen linnake, että tänne ei ole kenenkään kiva tulla pelaamaan. Mutta sitäkin kivempi tulla katsomaan pelejä. No se on totta, joo. Mahtavaa. Kiitos Iro ja tsemppiä huomiseen. Kiitos paljon.